Hei kaikille! Tervetuloa tähän tämän iltaiseen SEn monimenetelmälliset ulottuvuudet webinaariin. Mä olen Lea Turunen ja edustan Somatic Experiencing Finland ry:tä, joka on melkein tasan 2 vuotta sitten perustettu yhdistys, joka edistää tämän Somatic Experiencing menetelmän tunnettuutta ja saavutettavuutta Suomessa. Mä edustan myös yritystä, joka on virallisesti vastuussa SE-koulutuksen järjestämisestä Suomessa. Ja kanssani tänään keskustelemassa on Jussi Pellonpää. Lisätäänpäs hänetkin tänne minun kanssani Spotlightiin. Ja Jussi on ihan Suomen ensimmäisiä Somatic Experiencing Practitionereita, eli tämmöisiä sertifioituja SE-menetelmän harjoittajia. Ja Jussi on myös paljon muuta, josta kuulemme tuossa tuokiossa lisää. Tervetuloa Jussi. Kiitos. Ja ehkä voitaisiin ihan aloittaa sillä, että kuka sä olet ja mistä sä tulet? Joo, eli Jussi Pellonpää ja tosiaan SC-harjoittaja tai SCP, niin kuin sanotaan, ensimmäinen Suomessa, en ole ensimmäinen suomalainen kuitenkaan maailmassa, on tietääkseni yksi henkilö ulkomailla, mutta syntyjään suomalainen, joka on mua ennen ehtinyt tähän tämä valmistuu SCP:ksi, ja sitten on myöskin fysioterapeutti, ja sitten mun kaikkein niin kuin merkittävin niin kuin pohjani tai taustani on tämmöisessä Rolfing-menetelmässä, joka on itse asiassa jotain, mikä on ollut myöskin suuri vaikute Somatic Experiencen synnylle silloin aikana, eli Peter Levine, SCn kehittäjä, on itse myöskin rolfaaja muiden pätevyyksiensä lisäksi. Eli että hän on siitä terapeuttisia vaikutteita omien sanojensa mukaan paljon ammentanut tähän menetelmään. Eli tämä on rolfausta on nyt kohta 11 vuotta tehnyt, ja sitten SCP:ksi valmistuin tuossa 2018 kesäkuussa. Ja sitten fysioterapia on mulle ollut semmoinen vähän pidempi prosessi, joka on alkanut ennen kaikkea näitä kahta muuta, tai hierojaa itse asiassa on myöskin joskus vuonna Kiviset ja Soraset valmistunut hierojaksi ihan alun perin, että siitä kaikki lähti jollain tavalla, mutta sitten fysioterapiaprosessi on semmoinen, mikä alkoi joskus todella kauan sitten, ja jonka sain päätökseen sitten lopulta viime keväänä, eli se on tämmöinen pohjakoulutus, mikä ei oikeastaan ole pohjakoulutus. Ja Espoossa tosiaan asun, ja täällä pääkaupunkiseudulla on melkein koko ikäni asunut, mitä nyt pariin otteeseen tullut ulkomaillakin sitten oleltua vähän tai asuttua. Joo, kiva tavata. Sä valmistuit, sait SE-opinnot päätökseen 2018. Mä itse aloitin 2017 ja suunnilleen siihen aikaan mä itse Jussille kirjoitinkin sähköpostia, koska mä googlasin Somatic Experience ja Suomi vähän niin kuin, että mä itse silloin asun Espanjassa. Ja sitten, tai ehkä se oli silloin just 2018 opintojeni aikana, ja sitten sillä Google-haulla tuli vaan Jussi esille, ja sitten mä taisin kirjoittaa jonkun pienen sähköpostin vähän, että hei toinen suomalainen. Mutta me ei olla kyllä sen jälkeen sitten niin kuin oikein kunnolla otettu yhteyttä, että nyt tämä on oikeastaan niin kuin eka kerta, kun mäkin opin Jussista vähän enemmän. No sä vähän kävitkin jo sun urapolkua läpi, mutta miten sä sitten päädyit SEn pariin? Joo, eli se tuli eteen tuossa Rolfing-koulutuksessa Münchenissä aikanaan, eli siellä meillä tai niin kuin jo tuli mainittu tuossa, että kuinka läheinen yhteys näillä kahdella menetelmällä kuitenkin on, ja siellä se sitten tuli esille eri yhteyksissä. Ja sieltä tulin tietoiseksi sitten, ja jossain vaiheessa sitten asiakastapausten kautta sitten niin aloin miettiä, että taas varmaan ihan hyvä tämmöinen lisä, tai niin kuin se oppi ja koko se prosessi olisi hyödyllinen, että pystyisi sitten vähän monipuolisemmin auttaa asiakkaita, koska Rolfinginkin, vaikka se on kuitenkin lähtökohtaisesti tämmöistä, tai mielletään ehkä enemmän kuitenkin niin kehollisten
tämmöisten niin kuin fyysisen toimintakyvyn vaivojen niin kuin, tai menetelmässä, jolla niitä hoidetaan, niin kuitenkin sitten ihmiset tulee kaikenlaisten Pandoran lippaiden kanssa sitten, jotka sisältää paljon muutakin kivuliasta materiaalia kuin vaan se fyysinen puoli siinä, niin sitten tosiaan niin päätin sitten joskus silloin 2014 varmaan sitten, tai aloin soittelemaan itse asiassa yhdelle mun entiselle Rolfing-opettajalle, joka oli organisoimassa tätä koulutusta Espanjassa, jonka mä itse kävin, ja sitten päätin jossain vaiheessa siihen osallistua. Joo. Kun Espanjassa niillä on jopa 2 tällaista SE-koulutuksen järjestäjää, että sä opiskelet siellä Etelä-Espanjassa ja mä opiskelin sitten toisen järjestäjän puitteissa Barcelonassa. Että... Joo, ja onkohan jopa 3. nykyään. Mulla on sellainen tunne, että niitä on useampiakin niitä eri yhdistyksiä siellä, jotka järjestää sitä. En ole ihan varma, sulla. Joo, että jospa joskus Suomessakin toivotaan. Sä tosiaan mainitsit, että sulla on taustalla hierontaa, hierojakoulutusta, fysioterapiaa, rolfingia. Mikä sua kiehtoo tällaisessa niin kuin kehotyöskentelyssä? No, mulla oikeastaan niin kuin alkuperäinen kiinnostus ja intohimo oli niin kuin kaikki, mitä liittyi niin kuin, fyysiseen suorituskykyyn. Et silloin joskus vuonna 90- ja 2000-lukujen taitteessa niin mä haaveilin tämmöistä fysiikkavalmentajan urasta, joka oli siihen aikaan hyvinkin tuntematon ala, joka on nyt sitten nuorten fysioterapiaopiskelijoiden varmaan puolet niin kuin heistä niin kuin sitten ilmoittaa, että haluavat jonkun urheilujoukkueen fysiikkavalmentajaksi tai joku tämmöinen visio heillä niin sen koulutukseen tulon taustalla, mutta se oli mulla niin se alkuperäinen kiinnostus, mutta sitten mä ehkä tajusin jossain vaiheessa, kun tuli rolfaus, varmaan joskus 2005 tai 2006 aikoihin, sitten vaan eteen, tai itse siihen liittyi fysioterapia, niin kuin tämmöinen kirjallisuus paljon, koska fyysiseen suorituskykyyn liittyy tietenkin se terve liikkumiskyky ja sitten sen terveen liikkumiskyvyn palauttaminen, joka on fysioterapian sitä niin kuin, määritelmän mukaista toimintaa aika lailla. Ja sitten kun tuli tämä rolfaus semmoisen erään konseptin kautta eteen, niin sitten jotenkin mä tajusin, se kolahti se filosofia mulle niin vahvasti, että mä tajusin jotenkin, että ehkä tämä on niin kuin mun herkälle luonteelle niin hyvä juttu, ja sitten semmoinen niin kuin auttamisen halu löytyi sitä kautta, että jotenkin musta tuntuu, että se aikaisempi juttu oli vaan semmoista, mitä mä halusin itselleni niin kuin vaan hyötyä itse siitä huonolahjaisena voimaharjoittelijana, ja, niin kuin sillä tavalla, niin sitten tosiaan tämä niin kuin rolfing tai structural integration, joka on tavallaan se laajempi tämmöinen varjo, jonka alle rolfing sitten alkuperäisenä structural integration menetelmällä niin lukeutuu, niin sitten se jotenkin auttoi ymmärtää samalla sitten, että kaiken muun lisäksi sitä, että millä tavalla haluan auttaa ihmisiä sitten joskus. Ja sitten SC tuli sitten, niin kuin jo tuli mainittua sitten tämän rolfing-koulutuksen myötä. Sä oot paljon opiskellut ja rohkeasti lähtenyt ulkomailla, kun tosiaan rolfingiakin tietääkseni ei voi opiskella Suomessa, että sä oot niin kuin lähtenyt oppeja hakemaan tuolta ympäri maailman tai ainakin ympäri Euroopan. Saksasta aina ja vähän muuta. No, millainen kokemus sulle ne SE-opinnot sitten oli niin kuin tavallaan kaiken sen muun päälle, mitä sä olit sitä ennen opiskellut? No, ensinnäkin myönteinen kokemus, että siitä ei niin kuin ole yhtään minkäänlaista niin kuin negatiivista, mitään ei jäänyt hampaankoloon niin sanotusti sieltä, että se oli niin kuin todella niin kuin myönteinen kokemus, ja sitten se koko, niin kuin se, miten se koulutus oli järjestetty, niin se niin kuin teki siitä niin kuin semmoista hyvinkin miellyttävää ja semmoista, että siinä ei niin kuin tarvinnut tietyllä tavalla ponnistella. Ehkä totta kai kaikki niin kuin asioiden oppiminen vaatii ponnistelua, mutta sitten ehkä se niin kuin itse ne lähiopetusjaksot oli kuitenkin semmoisia niin kuin suunniteltu niin jopa nerokkaalla tavalla, niin kuin, että siinä ei tullut semmoista, niin kuin, että se oppiminen, niin kuin oikeastaan SC, niin kuin tiedetään, niin se on hyvin tämmöistä, niin kuin, tai puolet siitä on just tämmöistä kokemuksellisuutta, jota me
ikään kuin kartoitetaan, niin sitten se vaatiikin semmoisen niin kuin turvallisen ja tietyllä tavalla miellyttävän ympäristön, että sitä pystyy oppimaan ja kunnolla. Että sitten ehkä se niin kuin, ponnistelu tulisi enemmän siellä niin kuin välillä niiden niin kuin sitten muina aikoina kuin niiden lähiopetusjaksojen aikana. Eli sitten kun itsenäisesti tuli kaikkea opiskeltua alaan liittyvää tiedettä ja kirjallisuutta, niin ehkä sitä kautta enemmän. Mutta se on niin kuin miellyttävä kokemus sanan jokaisessa merkityksessä voi sanoa, ja sitten todella antoisa ja sitten hyvä kaiken kaikkiaan. Hmm. Mites niin kun, tavallaan SC siihen koulutuksen tavallaan liittyy se tai suositellaan, että niin opiskelijat rupeisivat oikeastaan siitä ensimmäisestä viikosta, opiskeluviikosta lähtien niin integroimaan sitä opittua omaan työhön, niin miten se sulla sitten niin tapahtui se semmoinen integroiminen siihen työhön, mitä sä olit siihen asti tehnyt, ja miten sitten ne SC-opinnot ehkä muutti sun asiakastyötä? Joo, eli mä aloitin tosiaan heti, kun ensimmäisestä lähiopetusmoduulista sitten palasin Suomeen, niin asiakastyössä ihan niiden ekojen tai sen jälkeen ekojen asiakkaiden kanssa heti sitä jollain tavalla soveltamaan. Eli en tehnyt sitä mitään ihan, tai välillä ehkä jopa ihan kokonaisia SC-sessioitakin sitten, josta saattoi sellaisiksi siinä vaiheessa vielä kutsua, mutta kuitenkin jollain tavalla sitten hyödynsin sitä oppia siinä, että kun on niin kuin semmoisia elementtejä sitten niin kuin käytin, että jollain niin kuin, tietenkin pitäisi varmaan pohjustaa enemmän, mitä siinä rolfauksessa tehdään, että pystyy sitä kokonaisuutta ihan täysin ymmärtää, mutta kuitenkin semmoisia niin kuin, elementtejä, mitä pystyi siinä vaiheessa hyödyntämään tehokkaasti, niin yhdistelin siihen ja sitten vähän tein niin kuin ikään kuin SC:tä sitten myöskin niiden asiakkaiden kanssa, joiden tapaus oli sen luonteinen, että se oli ikään kuin paikallaan. Että kyllä heti alkuun aloista harjoittaa niin kuin siinä koulutuksessa kannustettiin meitä ja sitten miten se muutti, niin koko niin kuin sen prosessin aikana, niin mä huomasin niin kuin ensimmäinen juttu jo ehkä koulutuksen aikana tai ainakin sitten, kun sen sain päätökseen, niin oli se, että musta tuli sen SC-koulutuksen kautta parempi rolfaaja. Eli tämä mun alkuperäinen juttu, mitä mä oon harjoittanut pidempään, niin siinä musta tuli parempi. Eli koska niillä on niin paljon tietynlaista niin kuin päällekkäisyyttä ja sitten se niin kuin täydentää sitä rolfausta, nimittäin vaikka me näennäisesti tehdään joskus hyvinkin erityylisiä juttuja, niin ne on kuitenkin tavallaan asioita, mitkä on siellä hyvinkin samalla jatkumolla, mutta vaan vähän eri päissä tai eri kohdissa sitä samaa jatkumoa, niin se auttoi jotenkin sitten niin kuin syventämään sitä rolfausta. Et se oli mulle semmoinen ensimmäinen niin kuin juttu, joka pomppasi, jonka mä tajusin. Ja tietenkin sitten ihan SC itsessään niin kuin menetelmänä ja sen, niin kuin niiden sessioiden tekeminen, niin sitten tietenkin kehittyy siinä ja tuli paremmaksi ja on kehittynyt mielestäni toivon mukaan tässä vuosi-vuodelta koko ajan enemmän. Mielenkiintoista, kun sä sanoit tuosta, että susta tuli niin parempi rolfaaja, kun munkin kokemus on, että SC:ssä kyllä niin kuin, siinä oppii sitä sellaista todellista läsnäoloa ja tuntuu, että melkein mihin tahansa ammattiin tai mitä tahansa tekee, ja varsinkin auttamistyössä, niin se, että pystyy jotenkin rauhassa olemaan läsnä toiselle ihmiselle ja niin kuin resonoimaan tavallaan sen toisen ihmisen kanssa, niin ymmärrän tavallaan hyvin, että sen kokemuksen, minkä sä toit esille. Joo, kyllä. Miten se sitten, kun tavallaan niin kuin rolfaus ja fysioterapia, nehän periaatteessa on niin kuin just sellaisia kehoterapioita, että niin kuin voidaan ihan niin kuin manipuloida fyysisesti asiakasta tai niin kuin kehoa vähän liikutella, ja sitten SE voi olla ihan sellaista niin kuin psykoterapiatyyppistä SE-työskentelyä, että niin kuin istutaan tuolella vastakkain tai niin kuin Zoomin välityksellä, niin miten sä yhdistät sun työssä SE:n näihin sun muihin menetelmiin? Minkälaisen koktailin sä oot niin kuin tehnyt, tai onko sulla ehkä jotain käytännön esimerkkejä, miten se tavallaan niin kuin nivoutuu yhteen? Joo, eli jos nyt vaikka niin kuin fysioterapiaa ja SC:n yhdistämistä nyt tai otetaan esimerkkinä, niin fysioterapiassahan on niin kuin kyse fysioterapeuttisesta tavoitteesta. Eli se on niin kuin se pää, niin kuin
pääasiallinen juttu siinä. Ja fysioterapia tunnetaan myöskin semmoisena niin kuin, juurikin niin kuin enemmän niistä tavoitteista, mutta sitten myöskin keinoista, jotka on, no, joiden tueksi löytyy tieteellistä näyttöä ja sitten vähän mitä se näyttölähtöisyys sitten tarkoittaa, niin siitä on vähän erilaisia tulkintoja, mutta kuitenkin se, että se on niin kuin fysiologisesti perusteltua se meidän toiminta ja perusteltua niin kuin niiden tavoitteiden tukemiseksi. Niin sitten kun ajatellaan nyt vaikka jotain jäätynyt olkapää-syndroomaa, vaikka joka on hyvin yleinen tai yksi yleinen syy, minkä takia fysioterapiaankin tullaan, Kerro niin mulle, mikä se on. jäätynyt olkapää. Mulla ei ikinä ollut jäätynyttä olkapäätä. Okei, joo, hyvä. Mutta se, niin se on semmoinen niin kuin olkapää, toisaalta kiputila ja sitten semmoinen liikkumattomuustila, semmoinen, missä no, että se olkanivel ei tavallaan, että se on vähän niin kuin sanakin sanoo, niin jäätynyt. Ja sitten se on vähän semmoinen epämääräinen oireyhtymä sikäli, että on semmoinen sanonta, että viimeinen henkilö, joka on siihen jäätyneeseen olkapäähän koskenut, niin on se, joka sen hoitaa tai niin kuin on saanut sen onnistuneesti hoidettua. Eli tietenkin voidaan päätellä, että se on vaan niin kuin ajan kanssa niin kuin spontaanisti sitten parantunut usein. Mutta että niin kuin tässä affektiivisen neurotieteen maailmassa, joka tutkii myöskin näitä kaikkia somatic experiencelle ominaisia traumaperäisiä ilmiöitä, niin kuitenkin ymmärretään nykyään paremmin, että sillä on usein traumaperäinen mekanismi. Eli jos ajatellaan sitä, että on niin kuin sun olkanivel tai käsivarsi yrittää tehdä tätä samaan aikaan ja sitten samaan aikaan vetää sitä toiseen suuntaan. Eli siellä on niin kuin samaan aikaan ne vastavaikuttajalihakset ikään kuin lukkiutunut siihen niin kuin, supistukseen sillä tavalla, että ne molemmat yrittää viedä sitä kättä eri suuntiin, niin silloinhan se käsi ei liiku periaatteessa yhtään mihinkään, eli silloin se on jäätynyt. Ja siihen liittyy aika usein just tämmöisiä niin kuin keskeneräisiä taistele-pakene jäätymisreaktioita. Ja eli toisin sanoen siinä on jo itsessään usein, väittäisin jopa, että useimmiten niin tämmöinen traumaperäinen komponentti mukana. Niin sillä tavalla voidaan, niin kuin periaatteessa 3 tapaa, niin kuin jolla voidaan, tai tämmöistä pääasiallista niin kuin tasoa, jolla voidaan yhdistää somatic experiencea nyt vaikka fysioterapiaan. Niin ensimmäinen on se kaikkein tärkein, joka on aina läsnä SC-harjoittajalla, nimittäin juurikin se kokemuksellisuus, eli se koko niin kuin prosessi, joka me läpikäydään sen koko 3 vuoden koulutuksen aikana, ja tietenkin mikä jatkuu sen koulutuksen jälkeen, eli se, että me niin kuin, ikään kuin metabolisoidaan kaikki se oppi ja ymmärrys siitä trauman eheyttämisestä ja traumamekanismeista omassa kehossa tavalla, joka antaa meille semmoisen vähän niin kuin kolmannen silmän, jolla me pystytään paljon selkeämmin näkemään, että mikä sillä asiakkaalla oikeasti on, niin kuin, että me nähdään paljon niin kuin syvemmin se ongelma, niin kuin se kohteena oleva ongelma, ja sitten me myöskin tiedetään sen kautta paremmin, että mitä meidän täytyy tehdä. Eli se hyödyttää ihan jo silloin, vaikka silloinkin, kun me ei välttämättä mitään niin kuin SC-spesifiä juttua tehdä, vaan jos me tehdään ihan fysioterapia niin kuin interventioita siinä, että me ei niin kuin tavallaan teknisesti yhdistellä, niin se on aina kuitenkin se koko niin kuin se prosessi, jota me kannetaan kehossamme silloin, kun me itsessämme, kun me niin kun ollaan SC-terapeutteja, niin me hyödytään siitä ihan jo siinä fysioterapiassa, tämän esimerkin valossa. Eikä se on tavallaan se ensimmäinen taso ja se kaikkein tärkein, joka on aina läsnä, mutta sitten SC:tä voidaan yhdistää sitten myöskin niin kuin 2 tavalla, ja mä kutsun niitä niin kuin mikro- ja makrotason yhdistämiseksi. Eli mikro on sitä, että yhdistetään yhden session aikana, tehdään niin kuin SC-toimenpiteitä, ja sitten tehdään myöskin vaikka niitä fysioterapiatoimenpiteitä. Eli joskus voi olla niin kuin edellytyksenä se, tai edellytys sille, että me pystytään onnistuneesti vaikka jotain terapeuttista harjoitetta, eli tämmöistä niin kuin lihastasapainoa vahvistavaa harjoittelua, mitä fysioterapiassa teetetään. Eli me pystytään sitä onnistuneesti niin kuin ohjaamaan tai saamaan asiakas tekemään se niin, että sillä on oikeanlainen vaste, niin meidän täytyy eka tehdä jotain muuta, ja se voi olla juurikin sitä, että meidän täytyy ehkä auttaa asiakasta tunnistamaan vaikka joku olkanivelen, vaikka nyt jäätyneen olkapään oireyhtymän tapauksissa, niin kuin, että millä tavalla hän niin kuin, vaikka valmistautuu siihen liikkeeseen ennen kuin hän alkaa sitä jotain olkanivelen liikettä tuottamaan. Eli sitä kautta, kun ihan jo pelkästään niin kuin tämmöisen niin kuin
kehotietoisuusohjauksen, jolla me autetaan asiakasta tunnistamaan se kuvio, joka siinä taustalla on, niin me voidaan auttaa niin kuin sitten sitä niin kuin saamaan tätä niin sanottua alhaalta ylös prosessointia. Mä en tiedä, kuinka tuttu käsite se on täällä osallistuneille ihmisille näiltä aikaisemmilta webinaareilta, mutta kuitenkin sitä, mitä me halutaan SC:ssä parantaa, eli sitä, että ei pelkästään ylhäältä alas, niin kuin, että hallitaan aivoilla kehoa, vaan myöskin, että annetaan sen palautteen kehosta tulla aivoihin. Niin sitten me pystytään ehkä jo osaltaan sen SC-intervention avulla vähentää sitä tiettyä niin kuin jännitystä ja vastustusta sen liikkeen tekemiseen, jotta me pystytään sitten niin kuin ohjaamaan ja saamaan se asiakas tekemään se sillä tavalla, että siitä on oikeasti jotain hyötyä. Ja sitten toinen on sitten taas tämä makrotason niin kuin yhdistäminen, SC:n yhdistäminen niin kuin vaikka fysioterapiaan tässä esimerkiksi. Nimittäin se on taas sitä, että me nähdään enemmän se asiakkaan niin kuin fysioterapia vaikka semmoisena niin kuin pidempiaikaisena prosessina. Eli että me ei ajatella sitä vaan sen yhden session tasolla, vaan me ajatellaan sitä koko niin kuin tämmöisenä prosessina. Ja se toimii taas tilanteessa, tai tämmöinen lähestymistapa, orientaatio, silloin jos on niin hallitseva traumaperäinen mekanismi, jota täytyy niin kuin huomioida tai priorisoida ennen kuin me voidaan välttämättä niin kuin edes sen yhden session aikana tehdä mitään kauhean fysioterapeuttisia juttuja tai fysioterapia-spesifiä juttuja, niin meidän täytyy ehkä se sitten niin kuin vaikka ihan omistaa kokonaisia kertoja siihen, että me työstetään sitä niin kuin, jäätynyttä autonomista hermostoa eka takaisin ikään kuin tähän hetkeen ja paikkaan, ja sitten vasta myöhemmin voidaan niin kuin sitten niin kuin onnistuneesti käyttää niitä fysioterapeuttisia niin kuin eri kerroilla, niitä fysioterapeuttisia toimenpiteitä paremmin. Eli silloin, jos se on todella hallitsevaa, niin silloin voidaan ehkä tämmöisellä makrotason niin kuin lähestymistavalla niin kuin lähestyy nyt vaikka nyt jäätyneen olkapään fysioterapiaa, ja sitten joissain tilanteissa taas sitten, kun se ei ole niin hallitsevaa, niin se trauma niin kuin siinä taustalla, niin sitten ehkä voidaan jo yhdistää niin kuin saman session aikana niin kuin erilaisia menetelmiä. Mutta niin vielä tästä makrojutusta, eli se niin somatic experiencein niin voi toimia niin kuin hyvänä tämmöisenä niin sanotun psykofyysisen fysioterapian niin kuin ihan pääasiallisena menetelmänä. Koska mä tiedän, mulla on tuttuja, jotka opettaa tämmöistä psykofyysistä fysioterapian syventävää koulutusta. He käyttävät hyvinkin tämmöisiä niin kuin somatic experienceista omaksuttuja tekniikoita siinä työssään ja opettavat näitä siinä päivitetyssä koulutuksessaan. Eli silloin, jos tehdään tällä jälkeen mainitulla tavalla, eli tämmöisellä prosessinomaisella tavalla, jos me tehdään vähän enemmän, keskitytään siihen traumapuoleen, niin se on ihan, voi olla perusteltua psykofyysistä fysioterapiaa. Mielenkiintoista. Mulle oli selvää, mitä sä tarkoitit alhaalta ylöspäin, mutta tosiaan kaikille kuuntelijoille, niin jos minä tai Jussi sanotaan jotain, mikä ei ole selvää, niin laittakaa chattiin, niin selvitellään sitten konsepteja ja mitä on tullut sanottua. Sä tavallaan oot sivunnut jo sitä, mutta mä kysyisin vielä, että miten sä että minkälaista hyötyä SC:stä sun mielestä on erilaisiin kehoterapioihin? Jos vielä ehkä tämä on enemmän kuin uusi kysymys, ja tämä on tämmöinen vähän koontikysymys. Joo, tuli jo varmaan sitä aika hyvin pohjustettua tuossa, että se juurikin tämä niin kuin suurin hyöty on juurikin se kokemuksellisuuden taso, joka me saavutetaan, tai kehollistaminen. Eli kehollistaminen on tuttu käsite erilaisten somaattisten menetelmien niin kuin koulutusprosesseja käyneille ihmisille tai ihan jotka vaikka asiakkaana ovat käyneet erilaisia vaikka Feldenkraisissa tai no ihan joogakin voidaan lukea somaattisissa menetelmässä, mutta kuitenkin se on sitä, että me niin kuin saadaan kokemuksia, jotka auttaa meitä ymmärtää jotain tiettyä kohteena olevaa ilmiötä. Eli kun me somatic experiencen koulutus käydään, niin silloin se meidän kehollistus tai embodiment, niin kuin englanninkielessä, jos jollekin on tutumpi niin kuin englanninkielisenä tämä sana, niin se on sitä, että me niin kuin sen traumamekanismien näkökulmasta niin kuin se kehollistamisprosessi käydään läpi. Eli me tietenkin työstetään omia traumoja silloin. Niin kuin siinä koulutuksessa noin puolethan niin kuin siitä, miten me opitaan, niin perustuu siihen, että me itse läpikäydään tämä kehollistamisprosessi.
niin silloin niin kuin juurikin tämä SClle ominainen niin kuin embodiment, kehollistaminen, niin on jotain semmoista, mikä juurikin eheyttää niitä meidän omia traumoja ja sitten auttaa meitä ymmärtää myöskin, mitä me nähdään asiakkaassa paremmin sen niin kuin traumaattisen mekanismin osalta. Eli se on varmaan se kaikkein suurin hyöty, mitä se antaa, niin kuin, vaikka ei SC:tä yhdistettäisi niin kuin tavallaan edes yhdessä sessiossa, kuten mä aikaisemmin kuvasin, niin kuin semmoisenaan, niin se kuitenkin antaa semmoisen ikään kuin kolmannen silmän, just millä me nähdään, tai röntgensilmän, mikä ikinä tämmöinen vertaus puhuttelee kutakin, niin, jolla me nähdään niin kuin sitten myöskin sen trauman näkökulmasta niin kuin se ongelma paljon syvemmin ja pystytään sitten niin kuin oikealla tavalla toimimaan ja sitten tiedetään myöskin milloin, mitä ei pidä tehdä oikealla tietyllä hetkellä myöskin, että pystytään hetki hetkeltä myöskin niin kuin soveltaa niitä meidän interventioita, joita me sitten vaikka fysioterapiassa tai jossain muussa kehoterapiassa käytetään. Mm. Joo, toi kolmas silmä tai röntgenkatse, mikä vaan mulla ainakin omasta asiakaskokemuksesta SE-terapiasta kokemus oli se, että aluksi mä ajattelin, että mun terapeutti on joku niin kuin ajatusten lukija, että tuntuu, että hän monesti tiesi niin kuin paljon paremmin, että mitä minussa tapahtui, kuin itse edes tajusinkaan, että sit mä opin, että siihen on ihan niin kuin metodit, miten sitä tehdään, mutta jotenkin ajattelin, että hänellä on jotain yliluonnollisia kykyjä silloin alussa. Kyllä, se on. Sä mainitsit sen jäätyneen olkapään syndrooman, niin sinänsä mielenkiintoista ainakin mun niin kuin, opitun mukaan just monesti nämä, mitä me kutsutaan niin kuin syndroomiksi tai oireyhtymiksi, niin nehän on vähän sellaisia, että kukaan ei oikein niin kuin, tiedä. Niin kuin, ei ole niin kuin selkeää selitystä ja ne oireet on vähän sellaisia ihmeellisiä ja lääkärit ja monet niin kuin, terveydenhuoltohenkilöstö on vähän niin kuin hukassa, että mitä näiden kanssa pitäisi tehdä, mutta SC:llä niin kuin tavallaan on siihen sellainen tietty niin kuin looginen selitys, että et miksi näin on, niin kuin säkin kuvasit, että siinä tavallaan on se, niin kuin se jarru ja kaasu niin kuin jäänyt päälle. Et mä en tiedä, haluatko avata vielä vähän lisää, että miten niin kuin, sulla varmaan voisin kuvitella, että ihmisiä tulee niin kuin kroonisten kipujen kanssa aika paljon, että miten niin kuin se krooninen kipu ja trauma liittyy toisiinsa? Joo, että jonkin verran mun ymmärtääkseni on tutkittu viime vuosina niin kuin sitäkin, että miten trauma vaikuttaa tämmöiseen niin kuin kivun neurofysiologiaan, eli on tämmöisiä erilaisia kroonisen kivun oireyhtymiä, mitkä on aika niin kuin paljon esillä ollut viime vuosina, eli niin kuin tämmöisiä kipuoireyhtymiä, missä se kipu ei pelkästään johdu tai välttämättä jossain tilanteessa ollenkaan niin kuin siitä niin kuin kudostason ärsytyksestä, tai ehkä osittain johtuu, mutta niin, että aivot on ikään kuin herkistynyt tuottamaan sitä kipua tai niin kuin sen tuottamaan sen kipukokemuksen. Eli tämmöistä niin sanottua sentralisoitunutta niin kuin kipua. Eli tämmöistä niin kuin hoidetaan aika paljon myöskin siinä psykofyysisessä fysioterapiassa. Mä en ole sitä psykofyysisen fysioterapian koulutusta itse käynyt, että jos joku on semmoisen asiantuntija enemmän ja joku on ristiriidassa mun sanomisten kanssa, niin voi sitten korjata. Mutta sen mä tiedän, että kuitenkin tämmöistä niin kuin kroonista kipua hoidetaan ja myöskin sitä niin kuin komponenttia siinä kivussa, joka johtuu enemmän siitä aivojen herkistymisestä kivulle. Eli voi olla, että se vaatii joku pienen triggerin, vaikka sen, että nipistetään tai kosketaan johonkin ns-kipeäseen kohtaan, mutta että se on niin kuin tarpeettoman voimakas se kipusignaali, jonka aivot tuottaa silloin. Ja traumalla tosiaan on niin kuin mun ymmärtääkseni, mä en nyt suoraan sanottu niitä tutkimuksia hirveästi itse lukenut, mutta että on jonkinlainen tämmöinen niin kuin vaikutus myöskin siihen, että miten aivot niin kuin, tuottaa sen kipukokemuksen. Ja se on yksi juttu, mutta mulle itselleni ja mun omassa työssä, jos ajatellaan rolfausta, eli rolfaus on niin kuin jotain, mistä voisitte kukin käydä googlettamassa enemmän vaikka mun sivulla lukemassa, mutta siinä niin kuin työstetään tai hyvin oleellisesti keskiössä on kehon ja painovoiman välinen suhde. Eli se, että minkälaisessa ryhdissä me nyt ihan suomeksi sanottuna ollaan, eli että miten me saadaan painovoimalinja kulkemaan meidän kehon läpi
sillä tavalla, että se ikään kuin kannattelee meitä, eikä niin, että se litistää meitä ylhäältä alas. Eli että silloin se on ikään kuin nostattava voima myös. Niin silloin niin mun työn tai niin kuin perinteisen työn näkökulmasta niin se niin kuin trauman ja kroonisen kivun, tietenkin nyt taas on kyse, että mitä sillä kroonisella kivulla missä yhteydessä tarkoitetaan, niin se merkitys on ehkä enemmän siinä, että kun ihminen on traumatisoitunut tai sillä on tämmöinen traumaperäinen niin kuin jäätynyt vaste kehossaan, niin silloin siitä seuraa jonkinlaista yksipuolista jännitystä yleensä, eli että hän kannattelee itseensä niin kuin semmoisilla niin kuin yksipuolisilla jännityksillä pystyasennossa, mikä on hirveän energiaa kuluttavaa ja sitten elinvoimaa syövää loppujen lopuksi lopulta. Niin silloin niin ehkä enemmän niin kuin mun työn tai työssä tulee, niin kuin se näyttäytyy sillä tavalla niin kuin kivun taustalla juurikin, että kun ihmisillä on se, niin kuin se tapa, jolla he itseensä sen trauman takia kantavat tai kannattelevat pystyssä ja tekevät erilaisia, mistä käsin he ikään kuin liikkuvat sitten, käyttävät kehoa, niin sitten se altistaa heitä sille kivulle. Eli se on ehkä se, niin kuin mitä mä itse eniten huomaan, mutta sitten myöskin kyllä silloin ihan varmasti niin kuin näitä tällaisia niin kuin ihan niin kuin siihen aivojen just aikaisemmin kuvattuun niin kuin, kivun tuottamisen tai kipukokemuksen neurofysiologiaan jonkinlaista vaikutusta myös. Niin, että ehkä enemmän kuin sellaista niin kuin nimenomaan kroonista kipusyndroomaa, niin voisi puhua, että monella asiakkailla on tällaista kroonista jännitystä kehossa, joka sitten niin kuin Aiheuttaa mekaanista aiheuttaa kipua, joo. ihan mekaanisella tasolla, eli kun me kannatellaan itseämme huonossa suhteessa niin kuin painovoimaan kanssa tai suhteessa painovoimaan epäedullisella tavalla, niin silloin se on yksipuolinen jännitys, mikä siinä on taustalla, ja sitten, niin sitten se aiheuttaa niin kuin se mekaanisen tila, joka aiheuttaa meille kipua sitten loppujen lopuksi, tai jopa ihan välittömästi riippuen tilanteesta. Joo, mullakin itsellä ennen ässeitä, niin ei onneksi kroonisesti, mutta aika usein oli pää kipeä, kun oli tavallaan niskat niin jäykkiä, ja olisin voinut ravata varmaan loppuelämäni hierojalla, mutta sitten ässeen kautta mä opin tunnistamaan, että se oli niinku stressistä ja kaikesta muusta kiinni, ja sitten nyt en edes muista, milloin mulla olisi viimeksi koskenut päähän, että mä muistan niissä jossain sessioissa, kun niinku kysyttiin, että miten sulla menee ja näin, joo ihan hyvin, ja sitten jossain vaiheessa, mä olin niinku ehkä näin, ja sitten jossain vaiheessa session aikana mä rentoudun, ja sitten niinku tapahtui tälleen, ja sitten mun terapeutti huomasi se, mitä tapahtui, ja sitten mä että joo, että en mä ehkä niin rento ollutkaan, että mun niinku se semmoinen niinku normaali taso oli jotenkin tälleen niinku niskat puolivälissä korvia kohti, ja sitten niinku oppi sen. Ja sitten sen jälkeen tavallaan oppi jo siihen, että kun niinku rupesi tulemaan semmoinen pieni niinku aavistus, että hei, että päänsärky kolkuttaa ovella, niin sitten ihan vaan niinku kotona meni jonnekin rauhalliseen paikkaan ja niinku, että hei, että mitäs tänään tapahtukaan, ja yleensä sitten kun vaan pisti silmät kiinni ja otti yhteyden siihen kipuun, niin sitten tajuskin, että joo, että oli ehkä joku töissä tapahtunut jotain tai viime päivinä ollut jotain sellaista vähän niin kuin enemmän stressaavaa, ja että sitten oppii niinku itteensäkin lukemaan jo silleen, että ei päässyt eskaloitumaan. Joo, todella mielenkiintoista. Olisiko sulla jakaa jotain sellaista koskettavaa muutostarinaa, tai sä mainitsit alussa, että sulla heräsi jossain vaiheessa muiden auttamisen halu, että miten sä oot niinku semmoisia niinku hyviä muisteja, miten sä oot pystynyt auttamaan asiakasta tai ollut hänen tukenaan niin kuin tällaisessa prosessissa? Varmaan semmoinen niin kuin yleisempi ilmiö, mitä on useimmissa ihmisissä niin kuin sitten asiakkaassa havainnut, niin varmaan semmoinen, no ensinnäkin tietenkin joku ihan, että joku vaikka pystyy työelämään palaamaan, niin sehän on niin kuin tosi iso juttu hänelle ja tietysti palkitsevaa mulle itselleni myöskin sitten, kun näin pääsee tapahtuu. Ja sitten niin kuin mikä senkin mahdollistaa toisaalta, niin on sitten niin kuin, se, että kun traumaan liittyy paljon semmoista identiteetin vääristymää,
ja sitten sitä voimakkaammin, mitä kauemmin siinä tilassa ollaan, ja vähän riippuen myöskin, että minkälaista traumasta on kyse, että onko enemmän shokkitrauma vai sitten sit taas kehityksellinen trauma, joka on vielä enemmän sitä tämmöistä niin sanottua identiteetin vääristymää saa aikaan, niin sitten kun löytyy tavallaan se ihminen, ei voi sanoa, no voisi joku kansanomaisesti sanoa, että kuin uusi ihminen, mutta oikeastaan löytyy se sama ihminen, se todellinen sama ihminen sieltä sen kaiken kaikkien niiden tai vääristymien alta ikään kuin. Eli sitten kun ihmiset oppii tunnistamaan sitä, että mikä heitä on pitänyt siinä noidankehässä, niin, ja sitten kun saadaan niitä työstettyä, niitä traumaattisia vasteita ja asioita edistyy, niin sitten jotenkin sieltä kuoriutuu se todellinen minä, että välillä se on ikään kuin eri ihminen sitten, että joku, joka on ollut todella semmoinen vaikka sisäänpäin vetäytynyt ja katsekontaktia välttelevä, niin sitten sieltä tuleekin semmoinen joku ihan melkein niin kuin ekstrovertti sitten, niin se on todella mukavaa nähdä sitten jotenkin tuntea se, niin kuin se, että miten ihminen sitten niin kuin pystyy niin kuin taas palaamaan elämään ihan oikeasti, että ei enää jumitu siellä menneisyyden haamujen vankina ikään kuin. Mulla tuli mieleen, hymyilytti, kun ihan se oma SE-koulutus, että kaikki, ketkä sinne tuli, oli siis psykologeja, terapeutteja, niin kuin periaatteessa ihan kaikki hyvin, mutta siltikin mä muistan siinä porukassakin se muutos, mikä tapahtui. Että jos alussa opettaja pisti musiikkia soimaan, mulla oli brasilialainen opettaja, joo, että tanssi taas, niin espanjalaisetkin oli vähän silleen, että no, uskaltaako tässä nyt, ja sitten niin tosiaan viimeisessä opintomoduulissa kaikki siellä veti suunnilleen sambaa, että niin semmoinen ihan mieletön vapautuminen niin ihan siinä opiskelijaporukassakin oli nähtävissä, ja tunnistin myös itsessäni sen. Kyllä, ja sitten oli myöskin se itse omassa ryhmässä, meitä oli, tai varmaan ne psykologit oli se niin kuin suurin yksittäinen ryhmä meilläkin, ketä et tietysti ihan luonnollisesti sieltä puolelta ihmisiä hakeutuu, mutta oli paljon kaikkia joogaohjaajia, just bodywork, kehotyöharjoittajia ja fysioterapeuttejakin muutama, ja meitä rolfaajia muutama, ja kaikenlaista, mutta sitten ihan näissä niin just siinäkin porukassa, psykologeissa ja muissa, tai psykoterapeuteissa, josta ei voisi ehkä joku tavantalla ja ajatella, että heillä on kaikki, niin kuin tuossa viittasit jo, että kaikki hyvin, niin sitten siellä niin kuin, kun se Pandoran lipas ikään kuin avautuu sitten, kun niitä sitä kivuliasta materiaalia, vaikkakin turvallisesti, mutta aletaan niin käsittelemään, niin kyllä siellä niin näki kaikenlaisia reaktioita, kun jotkut juoksi sitten täyttä päätä luokasta ulos ja kaikkea niin tämmöistä tosi dramaattistakin, että se oli ihan mielenkiintoista huomata, että me ollaan kaikki ollaan kuitenkin hyvin, tietyllä tavalla hyvin samanlaisia, meillä on samat tarpeet ja samanlaiset ahdingot ja muuta, että vaikka oltaisikin hyviä auttajia sitten muiden ihmisten kohdalla, sitten voitaisiin heitä auttaa, niin se ei tarkoita sitä, että siellä ei olisi, taustalla saattaisi olla jotain vähän syvempiä omiakin haavoja sitten. Niin ja siis SC:ssähän se niinku trauman käsite on hyvin laaja ja tavallaan voi olla niinku niitä tosi isoja traumoja, mutta sitten niinku hyvinkin tällaiset arkipäiväiset jutut, niinku ihan kokemukset koulusta tai semmoiset melko tavallisetkin kokemukset kotoa tai näin, että ei tarvitse olla sellaista mitään kauhutarinaa välttämättä taustalla, mutta sitten SC:n näkökulmasta meillä kaikilla niitä traumaja on, mutta sitten monet sitten tietysti vaan haluaisi ne mieluummin unohtaa, ja sitten kun ne rupeaa pulpahtelemaan pintaan, niin siinä on välillä tekemistä. Kun puhutaan niin kuin traumoista ja auttamisesta, ja mediassakin on aina välillä esillä se, miten auttajat uupuu, että miten kuormittavaksi sä koet oman työsi? No niin kuin itse asiassa tästä taidettiinkin jo sun kanssa tuossa, kun aikaisemmassa puhelussa jotain käydä vähän sivutakin, mutta että niin ehkä
mä en hirveän kuormittavana koe itsestä työtä, että enemmän sitten vaan se yrittäjyyden taakka, mikä on siinä, että se on se niin kuin suuri juttu, että on kuitenkin mulle sellainen henkireikä niin vahvasti, että mä paljon enemmän saan tästä niin kuin työstä kuin mitä se minusta ottaa ikään kuin, että se on, että toki on aina, sitten kyllähän me aina jollain tavalla, vaikka kuinka hyvin niin niitä omia rajoja hallittaisiin ja tunnistettaisiin, että mihinkä oma itse niin kuin mistä alkaa toinen ihminen, oma itse loppuu ja niin poispäin, niin kuitenkin kyllä siinä tietysti jollain tasolla ne asiat sitten vähän niin, että kyllähän se reaktio meissä aina tapahtuu jotenkin, mutta kyllä mä niin kuin uskallan väittää, että mulla on aika hyvä kyky niin kuin, jo ihan niin kuin kehollisestikin niin kuin, tavallaan purkaa sitten, niin kuin palautua siitä sitten, niin kuin, että se ei jää kuitenkaan mitenkään silleen kummittelemaan sinne. Että Mm. en hirveän, ja kun me niin kuitenkin tämä on, vaikka toki on se realiteetti, että ihmiset tuo niin kuin sitten niitä niin kuin, vähän pimeämpiäkin asioita sinne vastaanotolle ja haluavat sitten niitä jakaa sitten jollain tasolla, mutta kuitenkin se koko niin kuin tämän työn niin kuin idea on kuitenkin se, että me niin kuin autetaan ihmisiä pääsemään pois siitä kaikesta järkeilystä ja siitä, että pitäisi aina olla vastaus jokaiseen asiaan ikään kuin sillä kognitiivisella tasolla, niin kuitenkin sitten varmaan vähän paremmin säästytään jopa kuin sitten joissain muissa terapian muodoissa, joissa sitten ehkä siihen saatetaan mennä vähän niin kuin niin kuin voimakkaammin siihen kivuliaaseen materiaaliin sitten semmoisella niin kuin sellaisella no en tiedä järkeilyn tasolla, Mm. mutta semmoisella muulla kuin kehollisella tasolla. Onko sulla jotain hyviä sellaisia tips, mitä ne on suomeksi, neuvoja, ideoita, niin kuin, että miten sä pidät huolta omasta jaksamisesta ja hyvinvoinnista tai kehollisesti? Mm. No mulla on ensinnäkin, tai en tiedä onko mun henkilökohtainen filosofia vai enemmän tämmöistä ihan yleistä niin kuin filosofiaa, mutta että mihin kuuluu kuitenkin, tai niin kuin, mä en ole niin kuin, mä, niin, mitä mä sen muotoilisin, että mä en hirveästi keskity, sanotaanko näin, semmoisiin erilaisiin niin kuin kikkoihin, millä tiedätkö, niin kuin tuodaan sitä välitöntä helpotusta, vaan pikemminkin juurikin mä koko ajan niin kuin reflektoin sitä omaa prosessia myöskin. Mä teen paljon muistiinpanoja, mä kirjoittelen hirveän paljon juttuja ja sitten edistän sitä niin kuin omaa kehollistamis-embodiment-prosessia koko ajan. Ja sitten minusta se on kaikkein tärkein, koska juurikin se, että meillä on se lähtötilanne, jossa meillä ei ole, niin kuin ei tule niin kuin niitä niin voimakkaita, että tavallaan, että meillä ei ole niin matala kynnys reagoida semmoisella, tiedätkö, ikävällä, epämiellyttävällä tavalla. Eli sen takia minusta prosessi on kaikkein tärkein siinä juurikin se, että me perustavanlaatuisella tavalla työstetään niitä traumoja, eikä vaan käytetä kaiken maailman vagushermostimulaatiokikkoja, tiedätkö, mitä hallitaan ja tiedätkö, semmoista niin kauheata repertuaaria ja työkalupakkia, millä me voidaan sitten itseämme auttaa, koska ne ei loppujen lopuksi toimi hirveän hyvin, jos se en väitä, etteikö niillä ole mitään paikkaa, mutta sitten juuri kun on se stressaava tilanne siellä oikeassa maailmassa, niin silloin vaikka sulla on mitä kikkoja, niin mä en kuulu melkein ketään, joka olisi niitä voinut sitten, kun se tietty kynnysarvo ylittyy sen stressaavuuden suhteen meidän ympäristössä, niin ne ei toimi. Eli sen takia mä enemmänkin vaan niin kuin opin niin kuin myöskin niiden negatiivisten tunteiden ja kokemusten kanssa pikemminkin niin kuin olemaan läsnä niin kuin sitten, että tavallaan hyväksymään sen ja sitten niin kuin palautumaan niistä sitten, jos semmoisia tulee paljon vähemmän kuitenkin tulee niin kuin tämän koko SC-prosessin jälkeen kuin joskus aikanaan, mutta niin sillä tavalla mulle ehkä mä oon vähän tylsä tyyppi siinä suhteessa, että mulla ei niitä kikkoja niin kuin sitten, mutta että keinoja, niin ehkä jos sitä voidaan jonkinlaisena keinona tai vinkkinä niin kuin käyttää, niin on ehkä se just, että tavallaan enemmänkin sitä omaa suhtautumistansa niin kuin tarkastelee niin kuin niihin negatiivisiin tilanteisiin, kuin että yrittäisi välttää niitä ihan täysin tai poistaa sitä tunnetta, mikä siitä seuraa. Mm. Niin kun tavallaan mitä SCssä opitaan, niin sehän niin kuin tunteet ja tuntemukset kehossa, niin nehän on niin kuin aaltoja, että ne tulee ja menee. Mm. Että sitten me niin kuin, se on ne meidän ajatukset ja pääkoppa, joka sitten saattaa jäädä niin kuin jumiin ja pyörittää sitä vanhaa levyä ja mietitään jotain asiakastapausta tai muuta, mutta se, että sä elät sen session sen asiakkaan kanssa, niin okei, sulla ehkä niin kuin menee monta juttua sun kehossa, mutta sitten tavallaan, niin jos keskittyy siihen
että mitä se keho milläkin hetkellä kokee, niin se tavallaan se on sillä hetkellä ja sitten se niinku tavallaan menee ohi, että Mm. sitten ei välttämättä tarvikaan mitään ihmekikkoja, että niinku Jotenkin näin, puhdistaa jotenkin itsensä jollain rituaalilla tai muulla. Että. Kyllä, kyllä, ja eikä sitä, että monenlaisille jutuille on paikkansa, mutta että se on vaan kuitenkin se tylsä totuus mun mielestä se, että, niin kun, että eihän mitään niin kuin SC-prosessia, niin kuin trauman eheyttämisprosessia tarvitsisi ollenkaan, jos meillä olisi semmoinen toimiva kiikka, jolla me voitaisiin kaikkia, mutta kun ei, meidän niin kuin kehomieli ei toimi sillä tavalla kuitenkaan. Et enemmänkin se, että jos meillä on ne myrskyaallot, joskus sattuu tulla, niin opetellaan surffaamaan niillä myrskyaalloilla, eikä sitä, että me yritetään jotenkin poistaa, ei me voida valtameriä vastaan taistella kuitenkaan tai tulivuoria tai muita, vaan meidän pitää jotenkin sopeutua siihen sitten, ehkä kehittää sitä omaa resilienssiä sitten, niin kuin, että miten me voidaan sitten kohdata ne epämiellyttäviäkin tunteita ja tuntemuksia tuovat tilanteet silloin, jos semmoisia on tullakseen, koska se on todellista maailmaa ja niitä voi tulla. Hmm. Hienoa. Olisikohan tähän hyvä lopetella meidän tämä nauhoitettu osuus webinaarista, toi mitä sä sanoit, että niin, valtamerta vasten ei voi taistella, että Mm, täytyy mm, oppia surffaamaan ja mun mielestä ainakin SC, niin kuin mullekin on antanut aika hyvän surffilaudan, että kyllä, juuri näin. joskus karahtaa kiville ja sitten voikin käydä oman SC-terapeutin luona korjauttamassa laudan ja Niinpä, jatkaa niinpä. surffaamista. Hei, tosi paljon kiitoksia Jussi. Jääkää muut vielä sinne linjoille. Jatketaan, jos teillä on kysymyksiä, mutta mä tässä vaiheessa lopetetaan tämä NS-virallinen osuus ja pätkäsen ton nauhoituksen ja sitten meillä on vielä semmoinen 10 minsa aikaa, jos on jotain off the record keskusteluja. Kiitos tästä niin tältä erää. Nyt kun mä vielä Kiitos. löydän sen napin, mistä tämä laitetaan poikki.